Yes, kiitoksia Jannelle ja herroille. Me jatketaan tosi mielenkiintoisella aiheella. Mä oon tässä nyt tämän aamupäivän aikana oppinut, että sana data, sehän on tämmöinen kansainvälinen sana, lyhyt sana, helppo lausua oikeastaan kielessä kuin kielessä samanmoinen, mutta se saa monta etuliitettä ja jälkiliitettä, on strategiaa ja on kulttuuria ja vaikka mitä, eli datasta kyllä todellakin on tosi moneksi. Ja nyt mulla on ilo jututtaa aiheesta aika paljon varmaan perspektiiviä omaavaa ihmistä, joka on ollut sekä kuluttajabisneksessä että pääoma-yritystoiminnassa ja perheyrityksissä. Eli vieressäni istuu Panu Hannula, Group CEO Musti Groupista. Moi. Moi moi. Ja mukavaa, että sulla oli aikaa tulla tähän juttutuokioon. Meillä on tämmöinen otsikko tehokas masterdatan hallinta datakyvykkyyden kasvun keskiössä. Ja kun sä oot nyt ollut Musti Groupissa, Panu, 8 vuotta ja varmasti tämän 8 vuoden aikana, mitä tulee datakyvykkyyteen, on tapahtunut yhtä ja toista. Niin puhutaan siitä kohta, mutta kerro vähän, kun hyppäsit tämmöisestä, sanotaan ehkä raskaastakin teollisuudesta, siellä on metsäteollisuutta ja muuta takana ja niin kuin sanoin, myöskin perheyrityksestä on kokemusta ja näin, niin miltä ja miksi hyppäsit Musti Groupiin ja miltä on tuntunut näiden 8 vuoden aikana ja miltä työ on maistunut? Joo, kiitos kysymyksestä. Tosiaan 8 vuotta sitten niin en todellakaan olisi voinut kuvitellakaan, että tällaisen hypyn teen. Mulla on tausta kuitenkin enemmän teollisuudesta ja isommista konserneista, mutta sitten sain yhteydenoton tähän keissiin ensin ehkä niin neuvonantaja mielessä ja kysymys kuuluu, että olisinko valmis tulee tällaiseen kasvuyritykseen mukaan laittamaan sitä infrastruktuuria kuntoon ja sain briefin kyllä ja ymmärsin, että yritys on kasvanut ja asiat ei ole ihan kunnossa, mutta sitten keskustelun prosessin päätyttyä sitten päätin lähteä mukaan. Se, miksi mä lähdin mukaan, niin äärimmäisen mielenkiintoinen haaste, tällainen kasvukeissi ja ennen kaikkea keissi, joka on suomalaispohjainen kuluttajabisnes, joka oli aikeissa laajentua maailmalle tai lähinnä Pohjoismaihin. Näitä meitä ei Suomessa aika montaa ole nähty ja nyt 8 vuoden tuloksen perusteella niin en päivääkään vaihtaisi pois, on ollut tosi antoisa matka. No oliko Panu Musti Groupin datakyvykkyys siinä mallissa, missä piti kun aloitit? No voin kertoa, että ei ollut. Eli voisi sanoa, että koko business-infrastruktuuri silloin lähtöpisteessä 2015, kun tulin taloon, niin sehän oli ihan kaoottinen, siis kerta kaikkiaan katastrofaalinen. Firma oli silloin jo kasvanut lähes 100 miljoonaa liikevaihtoa ja paketti oli aika lailla sekaisin ja siitä se meidän matka lähti liikkeelle. Voisi sanoa, että näin CEO-näkövinkkelistä kaikki meni uusiksi. Ja mitä puhuttiin datakyvykkyydestä, niin oikeastaan silloin alkuvaiheessa ei sitä voinut edes puhua, vaan laitettiin ensin perustaa kuntoon ja pikkuhiljaa päästiin sitten tähän dataankin kiinni. Hyvä oli se, että yrityksen johto jo silloin ymmärsi datan merkityksen, datalla johtamisen merkityksen, ja se on ollut meillä kantavoima siitä alkaen. Ja kaikki, jotka kuluttajabisneksessä on mukana, niin tietää, että ilman sitä datakyvykkyyttä on tosi vaikea edes harjoittaa päivittäistä bisnestä, puhumattakaan kasvaa niin voimakkaasti kuin Musti Group on kasvanut. Ja me ollaan tehty oma Via Dolorosa tämän asian suhteen ja tänä päivänä tilanne on ihan toinen. Meillä on datakyvykkyys varsin hyvällä tolalla ja siitä varmaan kohta puhutaan lisää. Joo, no voit sä antaa jonkun, siis nyt on ilmiselvää se, että datakyvykkyydellä on ollut siis Mustin kasvulle ja liiketoiminnan kehittämiselle iso merkitys. Voit sä antaa jonkun esimerkin esimerkiksi, että mitä te teitte konkreettisesti ja mikä on ollut yksi tärkeimpiä liikkeitä? Joo, esimerkkejä on paljonkin, mutta jos mä koitan muutamia keskeisiä nostaa, niin otetaan ensin tällainen kauppapaikkojen niin kuin lokaatioiden määrittäminen, niin silloin alkuvaiheessa niitä, ihan silloin kun Musti Group oli vielä yksittäisen yrittäjän omistuksessa, niin
niin se ei todellakaan perustunut mihinkään data-analytiikkaan, vaan ehkä tuntumalla mentiin paremminkin. No, sitten mitä me ollaan tehty, niin kauppapaikkojen sijainnin määritys perustuu hyvin pitkälle dataohjaukseen, data-analytiikka, jossa meillä on omaa dataa ja ulkoista dataa, ja me tiedetään hyvin tarkkaan, mihin mustin myymälät kannattaa sijoittaa, jotta on trafiikkia ja asiakaskokema niin kuin maksimaalinen. Toinen asia on toimitusketjuohjaus. Me ohjataan tänä päivänä myymällä täydentämistä täysin niin kuin dataohjatusti. Siellä on tekoälyalgoritmia mukana, siihen liittyviä järjestelmiä. Myynnin raportointi. Mä voin tänä päivänä ottaa kännykän ja seurata online meidän myyntiä joka ikisestä myyntipisteestä, kaikista kanavista. Ja se on ehkä hyvä esimerkki siitä niin kuin kaaresta, että lähtöpisteessä meillä ei olisi kyvykkyyttä hyvä, että päivätasolla saatiin luvut kasaan. Nyt se on lähes reaaliaikaista. Tässä ehkä muutamia esimerkkejä. Välikommentti tekoälystä. Itse mainitsit sen juuri tuossa noin. Ja tänäkin aamuna se mainittiin ensimmäisten sanojen joukossa. Se on nyt aika korkealla, jos katsotaan hypekäyrää. Se on ihan kärjessä. Mä olin itse Gartnerin symposiumissa tuossa muutama viikko sitten ja siellä Gartnerin oikeastaan koko viikko oli pelkkää tekoälyä ja nyt ollaan siellä piikissä. Siitä ehkä jos palataan tähän päivän teemaan, niin tekoäly on, niin kuin me ollaan kuultu ja ymmärretään, että sillä on valtava voima, mutta samalla ehkä mun kokemuspohjalla kannattaa sillä lailla pitää vähän jäitä hatussa, että jos puhutaan datakyvykkyydestä, niin mun mielestä että kaikkein tärkein asia, minkä olen Musti-Groupissakin rauhallisesti todennut tai nähnyt, on se, että jos pohja ja perusta ei kunnossa, niin on kovin vaikea saada hyötyjä aikaiseksi sitten näillä uusilla teknologialla tai aalloilla. Kuuluuko masterdata tähän pohjaan ja perustaan? Kuuluu. Se kuuluu siihen ja jos palataan vähän tähän meidän matkaan ja transformaation sieltä pienemmästä yrittäjäbisneksestä Pohjoismaiden johtavaksi toimijaksi, ja ollaan käyty aika monta vaihetta läpi. Jos masterdatasta puhutaan, niin joka on mun lempiteema just sen takia, että jos ei se ole kunnossa, niin on tosi vaikea sitä datakyvykkyyttä oikeasti kehittää. Meilläkin se oli murheenkryyni hyvin pitkään. Me tehtiin kyllä tiettyjä kehitysvaiheita sen myötä, mutta se todellinen muutos tapahtui tuossa 3-4 vuotta sitten, kun me todettiin, että hei, nyt on niin kuin totinen paikka laittaa tämä alue kuntoon. Ja otettiin lusikka kauniiseen käteen ja lähdettiin, niin kuin täällä on tänään aamupäivällä kuultu, liiketoimintalähtöisesti oikeasti määrittämään, että mitä tässä bisneksessä ne perustiedot ja ydintiedot ovat. Holistisesti end-to-end kattaen kaikki prosessit. Tehtiin huolellinen data-arkkitehtuurityö, datastandardit kuntoon, governance, omistajuudet, ylläpitoprosessit ja niin edelleen. Kaikki se litania, mikä varmaan monet teistä tietää. Ja oleellista oli se, että me pysähdyttiin laittamaan se perusta kuntoon. Ja totta kai lopputuloksena sitten implementointi meidän järjestelmäarkkitehtuuriin. Ja tässä mä kokisin, tai varmasti löytyy organisaatioita tästä yleisöstä, jossa tämä on niin kuin briljantis kunnossa, mutta mun kokemuspohjalla me usein ohitetaan tämä vaihe ja sitten koetaan niitä seuraavia leireitä ottaa tehoja irti, kun pitäisi palata siihen pöydän ääreen ja katsoa, että onko se pohja tosiaan tämän masterdatan osalta kunnossa. Varsin usein se ei ole, ja näissä yrityksissä, missä mä oon ollut, niin kaikissa se on ollut murheenkryyni. Tulkitseeko mä, että se on sellaista aaltoliikettä, että yksi askel eteenpäin ja mahdollisesti 2 taaksepäin, mutta siitä ei pidä lannistua? Siitä ei pidä lannistua ja ehkä tässä niinku kehityksen huumassa, niin joskus kannattaa pysähtyä ihan tosissaan ja laittaa se niinku oikeasti kuntoon, jonka jälkeen, jos siitä pitää sen jälkeen niinku riittävästi kunnossa ja ylläpidot on kunnossa, niin siihen ei tarvitse enää palata. No sä mainitsitkin tässä ihan tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä, mutta sanon nyt lisää, jos tulee mieleen. Teillä on vähän erikoinen polku tai poikkeava polku, jos mä oon ymmärtänyt teknologian osalta. Te olette päätyneet valitsemaan tosiaan vähän erilaisen polun, mitä tulee siihen masterdata-hallintaan. Niin avaatko sitä vähän? Se on ollut niin kuin valtavirrasta ilmeisen poikkeava askel. Joo, mielelläni
Osana tätä Masterdatan kehitystä, joka alkoi siis tätä ryhtiliikettä 3-4 vuotta sitten, niin olimme jo päätymässä Valtavirran mukana valitsemaan jonkun niistä markkinoilla olevista varteenottavista valmisratkaisuista tälle alueelle niin kuin Masterdatan hallintatyökalustoksi. Mutta meidän kumppani, joka muuten on tänään täällä esillä, Lanttu-niminen yritys, rohkaisi meitä miettimään uutta teknologiakulmaa. Ja oltiin vähän itsekin oli vähän hesitantti, että näinköhän tähän kannattaa mennä näinkin bisneskriittisellä alueella, mutta niin vaan tehtiin. Eli me pilotoitiin low-code-teknologiapohjasta ratkaisua, pilotti meni äärimmäisen hyvin ja siitä rohkaistuneena laitettiin kaasupohjaa ja toteutettiin ihan täysverinen Masterdatan hallintatyökalu tällä low-code Power Platform pohjalla ja se on tänä päivänä täydessä tuotantokäytössä ja eilen voitettiin tällä ratkaisulla Suomen mestaruus tällaisessa Power Platform kilpailussa ja se antaa ehkä tiettyä evidenssiä, että jotain me ollaan tehty oikein. Hei, onneksi olkoon. Suomen mestaruus ei ole pikkujuttu. Eli suositteletko pilotointia vai suositteletko, että pitää kuunnella sitkeästi rohkaisevaa kumppania? Mä ennen kaikkea rohkaisen, jos teillä on ihan aidosti tämä tilanne päällä tai olette niin kuin harkitsemassa tämän alueen työkaluston uusimista tai nykyinen ei oikein täytä vaatimuksia, niin ilman muuta rohkaisen tätä ainakin pohtimaan ja on sitten Lanttu tai joku muu kumppani, niin käykää dialogia, katsokaa teidän parametrien ja lähtökohtien mukaan, että olisiko siinä pätevä vaihtoehto. Ehkä vielä niin kuin, miksi se on meille ollut niin hyvä vaihtoehto, niin tällainen kasvuyritys sattuu ja tapahtuu ja me laajennetaan toimintaa ja muutetaan meidän liiketoimintaa koko ajan. Niin tällaisen niin kuin skaalautuvuus ja ketteryys on meille hyvin tärkeä kaikessa, myös tässä ja kyllä me ollaan tosi tyytyväisiä tähän ratkaisuun myös tässä mielessä. Plus, että se on oleellisesti kustannustehokkaampi kuin ainakin mun tuntemat valmisratkaisut, eli tässäkin suhteessa ollaan saatu paljon hyvää aikaiseksi. Ja reagoikaa toki ja kysykää, jos haluatte kommentoida nyt sitä, mitä Panu tässä puhuu tai esittää vaikkapa eriävän mielipiteenä, niin se on täysin sallittua ja suotavaa, käsi ylös vaan. No mitäs jos joku kamppailee nyt sillä Via Dolorosalla, joka teidän osaltanne on ehkä ohi, niin mitä tavallaan lohduttavia sanoja tai vinkkejä antaisit? No kyllä varmaan se ensimmäinen vinkki on se, että vaikka kuin mukavaa olisi mennä tekoälyhuumassa ja muissakin huumassa eteenpäin ja ottaa sieltä, ja tietenkään en kiellä sitä tekemästä, mutta kannattaa olla rehellinen sen perustan ja pohjan laadun osalta. Ja jos tuntuu siltä, tämä on tietysti oman tunnon kysymys ja voitte katsoa peiliin, että onko se Masterdata kunnossa vai ei. Mutta jos ei se ole, niin kyllä mä kannustan tällaisen ryhtiliikkeen tekemiseen. Lähtekää siihen liiketoimintalähtöisesti, laittakaa sinne ykkösketjun kavereita tekemään. Se ei ole mikään niin kuin kakkosdivari homma. Antakaa sille prioriteettia ihan yrityksen johdosta alkaen ja sitten tosiaan tähän teknologian valintaan en mene enää, mutta rohkaisen siinä poikkeamaan ehkä valtavirrasta. No sitten Musti Groupin jatkokehityksestä. Mitä sä voit meille kertoa tässä vaiheessa? Joo, siis missään määrin, vaikka tässä ehkä saattaa kuulostaa siltä, että maailma on valmis, niin eihän se meilläkään valmista ole, vaan tätä aloittaa tai koko datakyvykkyyttä pitää tietysti kehittää eteenpäin. Varmaan meille yksi sellainen seuraava kehitysaskel on eritoten tämän online-liiketoiminnan voimakkaan kasvun ja kehityksen kautta viedä tätä niin kuin data-universumia kohti uusia sfäärejä. Sitä rikastetietoa pitää saada meillä paremmin tähän portfolioon mukaan. Toinen asia on se, että kun me kasvetaan voimakkaasti ja tosiaan muututaan, niin pitää se perusta hyvässä kuosissa, eli sen jatkokehitys. Me voidaan lisätä automaatioastetta huomattavasti ja vieläkin toimia automatisoidummin näissä dataprosesseissa. Ja sitten mua itseäni kiinnostaa kovasti se, että kun me ollaan tässä lemmikkibisneksessä mukana, niin kuin
lemmikin maailman ja voisiko sanoa ostokäyttäytymisen mallintaminen olisi mielenkiintoinen, jos siihen vielä tekoälyä saa mukaan, niin siinä on meillä tulevaisuuden haastetta. Kauan tällaisissa prosesseissa, kun sä puhut näistä prosesseista, että nyt mennään kohti jotakin, tämä voi olla ihan pönttökysymys, mutta mua kiinnostaa siis, että kun tuossa aikaisemmin kysyin, mitä tuli tuohon laivan rakentamiseen ja siihen käytettävään dataan, niin osaatko sä sanoa, onko teillä jotkut tietyt vuosiluvut jo mielessä, että kuinka pitkät ne prosessit voi olla? No tietysti osa asioista vaatii pidemmän kiitorajan, mutta kyllä me ollaan tai kuluttajabisnes on dynaamista ja vauhdikasta, niin kyllä me yleensä pyritään aika teräviin sprintteihin, ja jos tätä termiä voi käyttää. Eli sellainen kvartaali on meillä jo pitkä aika, ja siinä aikana pitää saada niin uusiakin asioita eteenpäin. Tuleeko paljon kuluttajapuolelta painetta? Tulee totta kai, ja kuluttajabisnes ylipäänsä tulee muuttumaan aika paljon. Jos taas peilaan tuoreisiin uutisiin tuolta globaalista mittakaavasta, niin esimerkiksi sellainen asia, että jatkossa meidän pitää kuluttajabisnessä oppia tällaiseen niin kuin koneohjattuun ostokäyttäytymiseen. Enää ihmiset ei päätäkään ostokäyttäytymistä, vaan ne algoritmit päättää. No, siihen pitää myös varautua. Ja sitten toinen, että kyllä mä edelleen palaan tähän lemmikkimaailmaan, että ehkä jatkossa, tai mennään vähän pidemmälle, niin se ei olekaan enää lemmikin omistajat, jotka päättää, vaan ne lemmikit, jotka päättää, mitä he haluavat, niin sitäkin voidaan miettiä. Ui, jännittävää ja hauskaa. Onko kysymyksiä? Ole hyvä, Petri. Tämä on hyvä kysymys ja varmaan yhtä oikeaa vastausta ei ole, mutta jos mä omasta kokemuksesta toteen, niin kyllä se on niin kuin välillä pitää saarnata ja olla aika tiukkana ja sitten pitää olla tällaista niin kuin pehmeämpää, kannustavaa, palkitsevampaa ohjelmaa välissä ja sitten huolehtia siitä, että esimerkkinä tämä datapuolin sitä ei saa tehdä teknologia edellä tai ATK edellä, vaan kyllä se on liiketoiminnan kehittämistä viime kädessä. Ja yrityksen johto mukaan joka ikinen. Onko vielä kommentteja Panulle tai kysymystä? Ole hyvä. Mä voisin toistaa tämän kysymyksen tuonne linjoille. Eli kysyttiin tuossa, että laskitteko business casein master data managementille ja tarvittiinko siihen lisää resursseja, niin kaikki linjoillakin kuulee tämän kysymyksen. Me ei varmaan ihan perinteisessä mielessä business casea niin kuin eurolle laskettu, mutta laskettiin kyllä esimerkiksi tällä teknologia-investoille kyllä ja tiettyjä parametreja käytettiin ja ylipäänsä tämän datakyvykkyyden kehittämisessä, niin kyllä se business case-kulma on ollut läsnä ja se on yksi, joka kannattaakin pitää mukana, koska kyllähän näille pitää saada return on investment kaikille ja me ollaan siinäkin aika niin kuin dataohjattu firma, että investoinnille ei kyllä tule leimaa, jos ei ole sitä kulmaa mukana. Mahtavaa. Kiitos näistä ja keskustelun jatkukoon vaikka käytävillä. Nyt on Janne vuoro tuoda seuraava puhuja eli kollega tälle lavalle. Kiitos Panu. Kiitos.